Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And welcome into our meditation. Tonight's meditation. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaisen mietiskelyymme. Today we are going to talk about and meditate upon the triangles. Nyt puhumme ja mietiskelemme kolmioita. We have started to study what DK has said about very great triangle which is around the Christ. Olemme alkaneet opiskelemaan kolmiota, joka on erittäin tärkeä ja josta mestari DK puhuu, joka on Kristuksen ympärillä. When we study these great triangles, really formed by the great beings, it gives us a very precise understanding and precise idea about how important the triangle actually is. Kun opiskelemme näitä kolmioita, jotka muodostuvat suurten olentojen taholta, niin saamme kuvan siitä, kuinka tärkeitä nämä kolmiot itse asiassa ovat. The triangle around the Christ, one of them is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace and by the Buddha. Tuo suuri kolmio, joka on Kristuksen ympärillä, sen muodostavat avataran, synteesin avatara, rauhanhenki ja Buddha. And we have been studying already about the Buddha, and then we have started to study about the spirit of peace, and these are coming from different books. Nämä tulevat eri kirjoista. Aloitimme jo Buddhasta ja nyt viime kerralla aloitimme rauhanhengestä, tai tästä on jo muutama kerta, mutta jatkamme kuitenkin rauhanhengestä ja nämä todellakin tulevat eri kirjoista. So we study and contemplate. Opiskelemme ja pohdiskelemme. The spirit of peace descended upon Christ. Rauhan henki laskeutui Kristuksen ylle. The New Testament bears witness to a somewhat similar event when at the baptism we read that he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. Uusi testamentti sisältää todistuksen melko samanlaisen, kun luemme, että kasteessa hän näki Jumalan hengen laskeutuvan kyyhkysen muodossa ja asettuvan hänen ylleen. The Spirit is a being of tremendous cosmic potency and is today overshadowing the Christ. Henki on suunnattoman voimallinen olento ja tuo sana overshadow on vaikea kääntää, verhoa tänä päivänä Kristuksen suunnilleen samalla tavoin. In as much the same manner as Christ 2000 years ago overshadowed or worked through the Master Jesus. Jokseenkin samalla tavalla, kuten Kristus 2000 vuotta sitten läpi loisti ja työskenteli mestari Jeesuksen kautta. This spirit of peace is not the sum total of an emotional and static calm bringing to an end the turmoil on the earth and instituting an era of peace. Tämä rauhanheikki ei ole emotionaalisen ja tasapainoisen tyyneyden muodostuma, joka lopettaisi sekasorron maan päällä ja perustaisi rauhan aikakauden. He is, in a mysterious sense, the spirit of equilibrium. Hän on mystisellä tavalla tasapainon henki. He works with the law of action and reaction and the inevitability of his activity will be recognized. Hän työskentelee toiminnan ja vastavaikutuksen lain avulla. Ja hänen toimintansa on väistämättömyys. Hänen toimintansa väistämättömyys tullaan tunnistamaan. His work will demonstrate in two ways, fully when the Christ appears among men, and slowly and gradually until that time.
Hänen työnsä näyttäytyy kahdella tavalla täydellisesti, kun Kristus ilmestyy ihmisten joukkoon, ja hitaasti ja osittain ennen sitä. The chaos, turmoil, emotional disturbance and mental unbalance found in the world today will be under the law balanced by a corresponding cycle of calm, emotional quiet and mental poise. Kaos, sekasorto, emotionaalinen levottomuus ja mentaalinen epätasapaino, joka on maailmassa tänään, tulee tämän lain alaisuudessa tasoittumaan vastaavalla jaksolla tyyntä, emotionaalisesti hiljasta ja mentaalista tasapainoa. Thus releasing humanity in a new phase and experience of freedom. Ja näin vapauttaen ihmiskunnan uuteen vaiheeseen ja vapauden kokemiseen. The adjusted peace will be commensurate to the experience disturbance. Vallitseva rauha on suhteessa koettuun epäjärjestykseen. The hate which is so dominant in the world today will, through the life of the spiritual peace, working through the Christ, the embodiment of the love of God, be balanced by an expressed goodwill. Viha, joka on niin hallitseva maailmassa tänään, saatetaan tasapainoon ilmentyvällä hyvällä tahdolla, rauhan hengen elämän kautta, joka työskentelee Kristuksen, Jumalan rakkauden ruumiillistuman kautta. The quality of the appearance of that goodwill is the excessive expression of hate, a hate which has slowly mounting in the minds of men since the beginning of the 19th century and which is reaching a new high at this time. Hyvän tahdon ilmaantumisen takuuna on ylenmääräinen vihan ilmestyminen, vihan, joka on hitaasti kerääntynyt ihmisten mieliin 19. vuosisadan alusta lähtien ja joka on saavuttamassa uuden huippulukunsa tänä aikana. A proportionate measure of the energy of love will demonstrate later as the result of the activity of the Spirit of Peace, working through the Prince of Peace, as Christ has sometimes been called. Samassa suhteessa rakkauden energia ilmentyy myöhemmin rauhanhengen aktiivisuuden tuloksena, joka työskentelee rauhanruhtinaan kautta, joksi Kristusta toisinaan nimitetään. This spiritual being will not descend from the high place whereon he works and from whence his energy is directed, but the Christ will act and serve as the channel for his directed potency. Tämä henkinen olento ei laskeudu korkealta paikaltaan, jossa hän työskentelee ja jossa hänen energiansa ohjataan, mutta Kristus toimii ja palvelee kanavana hänen lähentyvälle voimalleen. The inflow of his divine energy, extraplanetary energy, is destined to bring peace eventually upon earth through the expression of goodwill. Hänen jumalallinen energiansa, maan ulkopuolelta tuleva, on tarkoitettu tuomaan lopulta rauha maan päälle hyvän tahdon ilmenemisen kautta. This goodwill will bring about right human relations. Tämä hyvä tahto saa aikaan lopulta oikeat ihmissuhteet. Humanity registered unconsciously, of course, the first impact of this energy in May 1936 and again in June 1945. Ihmiskunta rekisteröi luonnollisesti tiedostamattomasti tämän energian ensimmäisen vaikutuksen toukokuussa 1936 ja jälleen kesäkuussa 1945. We have now very powerful energies at present because the full moon is going to be in 2 days. Nyt jälleen kerran voimalliset energiat alkavat vaikuttaa, koska
täyden kuun hetki on 2 päivän päästä. I have always said and invited people to come Finland during the Christmas time. Olen aina sanonut ja pyytänyt ihmisiä tulemaan Suomeen joulun aikana. Or to Scandinavia, however. But here in Finland we have very strong tradition during the Christmas that on Christmas Eve there is going to be declared the whole national day of peace. And it means that our public transportation stops, the shops are closed, and everything what belongs to normal life is stopped. Of course, if there is some emergencies, of course in hospitals the things are functioning, but in general whatever is related to the normal activities of the normal mundane life is stopped, and we are advised by the state to turn within, and earlier times of course it was the great time of the religious event. Meillä täällä Suomessa, kuten tiedämme, ja Pohjoismaissa, mutta Suomessa tuo rauha julistetaan, virallinen joulurauha valtion taholta, ja kaikki ylimääräinen loppu, mikä liittyy ulkoiseen elämään. And it is really something that some energy descends. It starts to come stronger and stronger, and when the Christmas hits, it really is felt. So if you have free time and would like to experience the Christmas here in the north, please welcome. Of course, we don't seem to have anymore in the south the white Christmas, which was absolutely always so in old good times, as we say. Nyt tällä hetkellä ei ole enää valkoisia jouluja, kuten ennen vanhaan hyvän aikaan. But when we think about middle of Finland and the northern part of Finland, there we should have snow, and has been still, so we can always go there. Mutta Keski-Suomesta ylöspäin lunta pitäisi olla ja voimme mennä aina sinne. After this meditation we are going to have a short sacred approach to full moon. It's a little bit adapted. It is basically for the group of plural sisterhood, but we will adapt it, and all of you who want to participate it after this meditation, you are most welcome. It's going to be very short. Ja tämän mietiskelyn jälkeen me pidämme täyteen kuun pyhän lähestymisen, joka on mukailtu, joka on tarkoitettu nyt kaikille, jotka pystyvät olemaan mukana, vaikka se alkuperäinen sitten kohdistuu sinisen ruusun ryhmään. But now we will start this triangle meditation. Aloitamme nyt tuon kolmio-mietiskelyn, and we will start again by sounding 3 times Om. Aloitamme nyt lausumalla 3 äänettömästi Om, and breathing in white light, ja samalla hengittäen valkoista valoa. And now we will have a little practice what DK is recommending us to do every morning before we start our other meditations and our daily work. Ja tässä aloitamme sillä virittäytymisellä, minkä mestari DK pyytää meitä tekemään joka aamu ennen muita toimia ja muuta mietiskelyä. And this is created a triangle of light between your soul, your head center, and with Master DK.
Ja tämä pyydetään tekemään oman pääkeskuksen, sielusi ja mestari DK:n kanssa. And thus you create the triangle of light. Ja täten muodostat valon kolmion. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota vakana tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination. Luovan mielikuvituksen voiman avulla. See it now as a solid triangle of light. Nyt näe se täysinäisenä valon kolmiolla, and not just as an outline, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualizing the base of the triangle on the mental plane. Visualisoiden kolmion kannan mentaalitasolle, where Master DK and your soul works. Jossa mestari DK ja oma sielusi työskentelee. And now the lower point or apex touching the top of your head. Alempi piste, eli kolmion kärki koskettaen päälakeasi. And now seeing pouring down via the triangle a stream of light. Ja nyt tuon kolmion kärjen kautta laskeutuu valon virtaus. In color of light orange. Vaalean oranssin värisenä. Golden light orange. Kultaisen vaalean oranssina. See it flooding your whole body. Ja näe sen täyttävän koko kehosi. And when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kylve siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisemään fyysisen käyttövälineesi, jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä, ja voit turvallisesti jättää sen hänelle.
This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein the consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuus herää vapaana lihan kahleesta. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuuttamme vakaasti mielessämme eikä vain päässämme. Contact now the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Se on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valonsa energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Focus on your own triangle and triangles. Keskittäydy nyt omaan ja omiin kolmioihisi. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon now your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence for that, to sound the names silently or aloud. Ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nyt nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Let us visualize now the flow of love and goodwill passing between our members of our triangles. Visualisoikaamme nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmioittemme jäsenten välillä. And recognize and feel this energy, how it changes the square-like etheric field. Tunne, kuinka tämä energia muuntaa neliömäistä eteristä kenttää. Let us now contact and visualize the flow of spiritual light passing between our members in our triangles. Visualisoi ja ota kontakti henkiseen valon, joka virtaa nyt kolmioittemme jäsenten välillä. Feel the nature of illumination. Tunne valaistumisen luonne. And again how it pours through the group of our triangle. Ja kuinka se kulkee ryhmämme, kolmioryhmämme läpi. And how it shifts the etheric field. Ja kuinka se kohottaa eteristä kenttää. We recognize that how our triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Huomioimme, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmion jäseniimme. Link now your triangle or triangles with the global network of golden triangles. Nyt yhdistä mielessäsi oma kolmiosi tai kolmiot kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realizing that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. And now, one of the most important fact about the triangle work. Ja nyt yksi tärkeimmistä tosiasioista, joka liittyy kolmiotyöskentelyyn. In the times of emergency, the three Buddhas of activity in Shambhala can contact and stimulate our network of triangles. Me huomioimme, kuinka hätätilan vallitessa nuo suuret olennot, aktiivisuuden buddhat pystyvät stimuloimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. There are many dangers at this time. Tällä hetkellä on monia vaaroja. And we are aware. And we try to make the triangle work so living that we can be contacted. Our triangle can be contacted. Pyrimme pitämään kolmiomme niin elävinä, että meidän kolmioihin voidaan ottaa yhteys. We try to recognize this living connection with our triangles and with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyrimme tunnistamaan tämän elävän yhteyden kolmiomme,
globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. The triangle work belongs to the new coming science of invocation. Kolmioiden työ liittyy tulevaan kolmioiden tieteeseen, invokaation tieteeseen. So the most important thing is to sound the great invocation. Ja yksi tärkeimmistä tehtävistä on lausua suuri invokaatio. Let us now sound the great invocation, visualize it and really deeply understand what we invoke. Ja nyt syvästi ymmärtäen, mitä kutsumme, lausumme suuren invokaation ja visualisoimme samalla.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. We endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyrimme oivaltamaan tämän todellisen suuren elämän henkisen organismin. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through and break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Let us visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into the triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimmäisessä eteerisessä kehossa ja muuntaen sitä kolminaiseksi. We attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrimme näkemään maan pyhänä planeettana ja ihmiskunnan vapautettuna. Let us sound sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. And now, dearest friends, we will stop here with this triangle meditation, and we will continue now with the little meditation preparing us for the coming full moon, recognizing this sacred time. And those who want to continue with us, you are most welcome. It takes about maybe 5 minutes or so. Ja nyt jatkamme, rakkaat ystävät, lopetamme tähän virallisen osuuden ja nyt jatkamme tuon pyhän täydenkuun lähestymistä. Ja ne, jotka haluaa olla mukana, olette sydämellisesti tervetulleita ja kenties 5 minuutin lisäaika menee tässä mietiskelyssä. Align with the great invocation. Virittäytykäämme suureen invokaatioon. With the intent to invoke and precipitate and anchor in outer manifestation the waiting potencies. Samalla ymmärtäen aikomuksella kutsua, presipitioida ja ankkuroida ulkoiseen manifestaatioon sisäiset suuret voimat.
we are asking everyone to do the great invocation as many times as possible. And whenever it is possible in group formation, pyydämme teitä kaikkia lausumaan suurta invokaatiota niin paljon kuin mahdollista. Ja tuossa ryhmämuodossa, jos se on mahdollista. But at least in the morning, during the noon, around 5 o'clock and then in the evening. Aamulla, puolen päivän aikaan, noin 5 aikaan ja sitten illalla. Now reflect the past month in silence and in the light of your soul. Nyt katso mennyttä kuukautta hiljaisuudessa ja sielusi valossa. It is important that we are understanding that these full moon times are the times for disciples, for initiates, the masters to work together. On tärkeää meidän ymmärtää täyden kuun aikana tehtävästä työstä, jossa oppilaat, vihityt ja mestarit tekevät yhdessä työtä. There are very potent energies available. On erittäin voimalliset energiat, jotka ovat mahdollisia täyden kuun aikana. Master DK reflects it the way that it's like the secret door is opening. Mestari DK vihjaa on ikään kuin salainen ovi, joka aukeaa. And it is only in exact moment. Ja se on vain tuolla täyden kuun tarkalla hetkellä. That's why all disciples work whatever time the full moon will be, during the night, whatever time the disciples will be active. Ja sen tähden oppilaat työskentelevät olipa aika sitten mikä tahansa täyden kuun aikana. We are supposed to create the pearls that we go and develop from consciousness to consciousness, the continuation of consciousness. We are aware what happened last month, and now we close again in our minds what have been the teachings of the last month. Ja näin opettelemme edellisen kuukauden ikään kuin helmiknauhaa, jota punomme, olemme tietoisia edellisestä kuukaudesta. Ja nyt rekisteröimme tämän kuukauden opetukset. Contemplate now a few minutes. Nyt mietiskelemme tätä muutaman minuutin.
We are advising you to keep as much silence as possible and really consciously turn towards the hierarchy during these sacred times. Me suosittelemme, että pidätte hiljaisuutta niin paljon kuin mahdollista ja käännytte tietoisesti kohti hierarkiaa. Let us send from our hearts the blessings to all of our co-workers. Lähettäkäämme siunauksemme sydämistämme kaikille kanssatyöntekijöillemme. And every single one who is now at present in this group, ja kaikille niille, jotka ovat nyt läsnä tässä ryhmässä. I am just giving you a short notice about these coming events. Ja nyt lyhykäisesti kaikista näistä lähestyvistä tapahtumista. Tomorrow we have 2 things going on. Huomenna, actually we have 3 things. Huomenna on 3 asiaa. Already 8:10 a.m. GMT we have the ingress. Sun is moving to Sagittarius. Huomenna 10:10 aamulla on ingressi. Aurinko siirtyy Jousimieheen. Then at 6 p.m. GMT we have the reappearance of the Christ meditation. Ja kello 8 Suomen aikaa meillä on Kristuksen jälleen tulemisen mietiskely. And then 8 p.m. GMT we have the pre-full moon webinar. Ja kello 22 Suomen aikaa täyttä kuuta valmistava webinaari. Then on Friday we have the exact full moon. Ja sitten perjantaina meillä on tuo täyden kuun lähetys. I was just recognizing that tomorrow we will send to the Blue Rose group. We are going to have the full moon sacred pentagram approach broadcast also tomorrow. So there is going to be 4 different things going on. And so then on Friday, exact full moon broadcast which starts at 4 a.m. GMT. Ja sitten taas täydenkuun varsinainen lähetys tulee kello 6 Suomen aikaan. And then on Saturday we will have at 8 a.m. GMT the Solar Fire Oratorio. Ja siis lauantaina kello 10 Suomen aikaa aamulla tuo Solar Fire Oratorio. And then the sacred pentagram recordings are going to be on Saturday and Sunday, but we will notice them later more. So now we will thank you, all of you, for being with us. Kiitämme teitä kaikkia, kun olitte mukanamme. I'm sorry that it was a little bit longer meditation. Tämä oli vähän pidempi mietiskely, but it is important because this is important sign that we are approaching. It is Sagittarius, which is the first disciple of the Master. Ja tämä on kuitenkin tärkeä aikaa, pyhä aikaa. Sanotaan, että Jousimies on mestarin ensimmäinen oppilas. So now we wish you beautiful evening from Finland, whatever is your time zone. Toivotamme teille kaikille oikein ihanaa iltaa. And now namaste from the southern Finland ja nyt namaste täältä Etelä-Suomesta.